Lestadiolainen uusheräys oli 1900-luvulla täällä Kemijärvellä suurin herätysliike. Sodan jälkeen, kun Kemijärvi oli lähes poltettu, rakensivat lestadiolaiset kristityt rukoushuoneen 1924, joka toimi myös väliaikaisena kirkkonakin. Täällä oli monia maallikkosaarnaajia, kuten Janne Varrio, Kalle Lampela ja myöhemmin Juhani Halme ja isänikin Yrjö Juujärvi ja Sodankylän suunnalla Ilo ja Iivari Sipola, Eelis Aikio ja myöhemmin Martti Lintula. Siionin matkalaulu 169 kirjoittanut ja säveltänyt Aake Viitala kuvaa hyvin tuntoja näistä seuroista. Virsistä 301 on täällä uusheräksen seuroissa paljon veisattu. Kirkastoi Kristus meille ristin uhri Golgatan, josta meille langenneille loistaa sydän Jumalan. Siinä synti syyttää murehtiva ja omista ansioistaan riisuttu. Ihminen pyytää, että Jumala pyhän henkensä kautta kirkastaisi hänelle syntien anteeksi antamuksen omakohtaiseksi koettavaksi. Meidän aikanamme yksipuolisella armon julistuksella katumattomalle ja maailmassa eläville ihmisille hukutetaan, niin kuin vanhastaan sanonta kuului, armon tulvaan ja suruttomuuteen. Me täällä haluamme pysyä tällä koetellulla kaidalla tiellä armon kerjäläisinä Jumalan apuun turvaten tästäkin eteenpäin.